tuli houkuttavaksi este. Voi vitun kova. Mä sanoin, että Matti kuoli eikä. Mä tuukaan se kuoli siellä mukana. Oi ette, Matti kuoli, ai sitä hauskuutta. Aika. Voi vittu, mitä hauska, että mä kuolen, se on ihan perus. Matti kuolee. Mä oon saanut tänään varmaan valmiiksi. Ai, että miten kiva päivä.